Hyvää huomenta. Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa tiistai-aamua. Sehän on viikko jo pitkälle tällä hetkellä. Hyvää huomenta uistelija. Oi. Joo, hyvä peli oli eilen kyllä jalkapallossa ja lopputulos oli odotusten mukainen. Eli Espanja jatkaa pelejä. Ja pakkohan se on jatkaa, kun se voittaa maailmanmestaruuden. Huomenta vaan, Katja. Oliko, Katja, hyvä peli eilen? Katoiko se? Vai jätitkö ton väliin maailmanmestariin pelin? Jätitkö se väliin se? En tiedä, taas jotain flunssan tynkää tai onko tämä siitepöly, allergialääke kai pitäisi ottaa ja bla, mutta katsotaan nyt. En tiedä, miten on tämmöistä flunssan tynkää. Mä taidan ottaa allergialääkkeet tuossa vielä. Olisikohan mun tuossa? Katsotaan. Katoppa, yksi oli vielä. Hyvä, että enempää on. Katja ei jaksanut katsoa loppuun, kun oli 0-0 tilannetta. Joo, sehän on tietysti tuommoisessa, nämä joukkueet tuntee niin toisensa niin hyvin, niin se oli selvä juttu, että ei se helposti tule. Mähän veikkasin siinä, että saattaa olla 0-0 tuloskin. Ja sitten rankkareilla Espanja voittaa. Mutta senhän sä myönnät, Katja, varmaan, että Ronaldo pelasi hyvin. Että se ei ainakaan tehnyt mitään pahoja virheitä. Pari kertaa oli lähellä. Pari kertaa oli lähellä Ronaldo. Ja Ronaldo myös puolusti hyvin ja syötti. Että kyllä Ronaldo pelasi hyvin, mutta Portugalin joukkueen taso vaan ei riittänyt, kuten mä aikaisemminkin sanoin. Katso, Emeli pisti 2 €, että Portugali oli niin huono. Mä en tiedä, oliko varsinaisesti Portugali erityisen huono. Espanja oli vaan niin hyvä, että se siinä Emeli on. Espanja oli tosi hyvä, ei siitä oikein pääse mihinkään. Pari paikkaa Ronaldo oli siinä ja oliko Fernandesillakin 1 paikka, mutta vähissä oli paikat. Espanja otti hyvin kiinni. Emeli oikein hävettää Portugalin peli. No onneksi Uhsakin Ei sitä Emeli tolla tavalla ajatella. Kiitos Emeli 2 € kuitenkin, mutta ei Emeli ajatella tolla tavalla, että onneksi joku hävisi, vaan se pitää ajatella sille tavalla, että onneksi joku voitti. Eli tämä on se oikea ajattelumaille. Se, että toivotaan jonkun häviötä, niin se on tämä perinteinen suomalainen toiselle toivotaan pahaa mentaliteettia. Et siitä Emeli vielä kun pääset eroon, niin alat kehittyä näissä jutuissa enemmän. Eli mun mielestä ei ole koskaan hyvä, että joku joukkue tietysti tippuu, mutta tietysti aina parempi voittaa ja sitä toivotaan. Eli tuossa niin kuin mä sanoin, vaikka mä sanoin, että Ronaldo on maailman paras pelaaja, niin mähän sanoin jo aikaisemmin, että Portugalin joukkueen taso ei riitä. Ja näinhän siinä kävi, mutta Espanja voittaa maailmanmestaruuden. Se on aika hyvä joukkue, vaikka nyt se Oola alkava, mikä se Opsalenski vai mikä se oli tämä hyökkääjä, niin se oli kyllä ihan hukassa, juoksi ihan väärässä paikkaa koko ajan. Mutta tämä nuori Jamali niin oli kyllä aika hyvä ja oli siinä Espanjan muitakin hyviä pelaajia. Ja se oli ihan ansaittu voitto, niin kuin ne aina on, ei siinä sen kummallisempaa. Mutta katsotaan muuten meidän tämä Fantasu-peli täällä, miten täällä on käynyt. No mulla ei ainakaan sijoitus ole parantunut, en tiedä mihin nuo pisteet karkaa. Kauas pisteet karkaavat. Katjakin on tippunut keulilta jo
kauas. Mutta eikö noilla nyt Jamali pelasi aika hyvin, eikö se saanut mitään ekstra pisteitä? Vain 4 pistettä sai Jamali. Clean sheet 1 ja aika heikko on kyllä tämä pisteiden kertyminen. Kuotsapal sai 2 pistettä. Täällä on muuten hauska tässä pelissä, kun katsoi, niin tuo vaihtopelainen, mun Nuno Mendes sai vain 1 pisteen, vaikka oli aika hyvä. Esti monta maalipaikkaa. Belgia yllätti positiivisesti. Joo, mutta ei Belgia kyllä jaksa Emeli pitkälle, että oliko se tänään nyt, mikäs tänään, onko tänään Sveitsin peli vai mikä tänään? Eikö tänään, kun se Argentiina sitten rämpii. Mutta no ei se kyllä rämmi, Argentiina, Egypti, no vaikea sanoa, se voi olla tiukka. Salahi tekee uskomattoman määrän maaleja. Joo, tänään tulee tosiaan tuo Argentiina, Egypti ja Sveitsi, Kolumbia. Eli Siinäkin voi yllätys kyteä tuossa. Mitäs Katja on mieltä? Onko yllätyksen ainekset tuossa ottelussa? Emeli varmaan on sitä mieltä, että Kolumbia voittaa Sveitsi. Onko Emeli näin? Lyödäänkö tämä lukkoon jo tämä ajatus? Mutta joo, hyvät kisat kyllä ollut, mutta ajankohdat on kyllä hankali. Tosi raskasta on katsoa. Emeli toivoo, että Sveitsi ja Egypti ottaisi voitot. Niin, sä et ole Kolumbian kannattaja sitten, Emeli. Mutta kyllähän tuo Egyptin voiton voittaakin, eihän siinä mikään, ei se nyt sinänsä maailman ihme oli. Salahi onnistus tekemään maaleja. Salahillakin on se ongelma, että vaikka se on hyvä pelaaja, niin se on selkeästi väärässä joukkueessa. Eli se ei toimi oikein. Mun mielestä tuo Salahilla muutenkin vähän on, niin kuin viime kaudella tuossa Englannissakin, niin häntä oli laskussa. Että se ei ollut enää niin hyvä kuin aikaisemmin. Nämä kisat, kun olisi ollut 2 vuotta aikaisemmin, niin Egypti olisi ollut paljon parempi, mutta näin se menee. Musta tuntuu nyt, että tämän kisojen tähti alkaa olemaan tämä Haalandi kuitenkin. Jotenkin tuntuu. Se on ollut niin hyvin sympaattinen ollut kannattajia kohtaan ja ystävällinen ja iloinen, niin mä luulen, että Haalandi nousee näiden kisojen sankariksi kaiken kaikkiaan. Silläkin on ongelma se, että vähän huonossa joukkueessa pelaa, mutta kuitenkin Norjahan on pelannut kuitenkin nämä huomioiden ihan kohtuullisen hyvin. Katja sanoi, että se oli hyvä, että jengit hävit, oli sen verran Vilunkin ja Trump Vifa välillä. Voisitko ajatella, Katja, sillä tavalla, että ei se ole hyvä, että jenkit hävis, vaan hyvä on se, että Belgia voitti. Eli jos me lähdettäisiin lähestymään sillä tavalla tätä asiaa, että ei toivota kellekään huonoa tuuria tai häviötä, vaan iloitsemme tämän toisen joukkueen voitosta. Eli mä just Eemelille tässä yritin asennetta vähän muuttaa näissä, että kun peli päättyy, niin ei sanota, että onneksi hävisi, vaan sanotaan, että onneksi voitti. Eli lähdemme positiivisen kautta tähän seurantaan. Eli aina se joukkue, jonka toivomme voittamme, iloitsemme voitosta. Eli ei iloita tappiosta kenellekään joukkueelle. Kyllä siellä kuitenkin taustaryhmät ja muut on tehnyt kovat työt ja muuta. Niin pystyisiköhän suomalainen ajatusmaailma muuttuu siihen, että aina iloitaisi toisen voitosta, eikä koskaan iloitaisi toisen tappiosta. Olisiko tämmöinen mahdollista, Katja? Tämä on niin suomalainen perusluonne kyllä. Joo. Jos joku ajaa autolla, naapuri ajaa autolla monttuun, niin
Ei ajatella, että onneksi selvisi hengissä montus, vaan ajatella, että onneksi rengas puhkesi siihen monttuun. Näin se menee. Näin kärjistettynä. Enhän mäkään toivon, että Argentiina häviää, vaikka mä en niin sitten Messistä pidäkään. Niin en mä toivo mitään Argentiinan häviötä. Jos toinen voittaa, niin mä saat hyvä, että voitti. En mulla ole mitään toiveita, että pelissä mennään pelin mukaisesti, että paras voittaa. Kuten hyvin realisti olin Portugalin kanssakin, että harmi, että Portugali tippui, mutta Espanja oli parempi ja kuulukin päästä jatkoon. Katja ei lähde sellaisen. Et nyt Katja mökötä siellä aamusta. Nyt on tiistai ja pitkällä jo viikko menossa. Iloisella mielellä. Koska Seemelillä on muuten kesäloma, eikö sinulla sellaista pitäisi olla? Vai tarviiko sellaista? Kesällähän, jos on ulkotöitä, niin se on ihan paras aika vuodesta tehdä ja yötöitä. Et kesä on siihen kyllä hyvä. Talvella ne on ja syksyllä aika hankalia nuo ilta- ja yötyöt. Kyllä kokemusta on kaikista näistä. Kesällä se oli jotenkin niin rentoa toi. Mutta sitten tietysti kun tulee nämä helteet, mutta missä nämä helteet nyt viipyy? Meillähän pitäisi olla se ilmastonmuutos, eikö nyt pitäisi olla 30 lämmintä, mutta vettä sataa ja alle 20 on lämmintä. Miten? Onko meitä petetty? En tiedä. Huomenta vaan Kai Mikael. Täällä menee toinen kuppi jo kahvia. Tänään on aloitettu kahvin juomisella tämä aamu. Ja vesisateinen päivä on. Ja omalla tavallaan tietysti tällaiset vesisateiset päivät, kyllä se vähän rajoittaa tuota tekemistä. Kuten mä sanoin, että ulkokuntosalit ei oikein tuommoisen sateella onnistu. Tai siis käytännössä onnistuu, mutta ei se nyt ole semmoista viisasta hommaa. Mennä vesisateella ulkokuntosalille. Niin se hieman rajoittaa, mutta eihän sitä tietysti sokerista olla, mutta kyllä se vaan rajoittaa. Se on vaan selkeä asia. Ja sitten tietysti se helteet on jäänyt tulematta ja kyllä ne tietysti kerkee tulla vielä. Uistelija sanoo, että Lahti plus 8,8. Kohta saa kaivaa taas pitkät kalsarit esiin. Katoppa uistelija tänne. Pari päivää sitten, niin mitkäs täällä on? Pitkät kalsongit. Ne on tuossa nyt varalla sitten, niin piti illalla laittaa jalkaa, oli niin kylmä jaloille, kun oli ikkuna tuossa auki jäänyt, niin, niin veti tuohon jalkoihin, niin piti vetästä pitkät kalsongit jalkaa, että saa nukuttua. Ja se kyllä toimi, että kyllähän siis jos menee nukkumaan, jos jalat palelee, niin kyllä on vaikea nukahtaa. Se on kyllä semmoinen, että jalat pitää olla lämpimät nukkumaan mennessä. Ja mielellään sen aikanakin. Mutta joo, pitkät kalsarit vedettiin toissapäivänä jalkaa ja uistelija. Miltäs kuulostaa? Yleensähän pitkät kalsarit otetaan pois juhannuksena vasta, mutta nyt joutui 5.7. lyömään jalkaa. Kaita sanoo, että täällä on 10,9 pilvistä, kai se kohta alkaa vettäkin sataa. Eiköhän se tule vesipäivä tänään. No. Eli ei ne ilmastonmuutoshöpötykset oikein nyt tunnu toimivan. Vai meneekö se nyt sillä tavalla, nehän kääntää tämän asian, että sen takia on näin kylmä kesä kuin ilmastonmuutos, niin se heijastuu näin. En tiedä. Uisteessa hyvältä kuulostaa. Jaakko heittää kohta kylmän kiveä. Hetki siitä pääsee pili. Milloin se Jaakko heittää kylmän kiveä? Mikäs se päivä? Eikä nyt ennen kuninkuusraveja kuitenkaan. Eli tämän kuun lopussahan on Tampereella kuninkuusravit, niin sehän on aina ollut sellainen kesäinen tapahtuma. Mä oon ollut muutamissa kuninkuusraveissa ja siellä on oikeasti ollut aina aika kuuma ja lämmin ja näin aurinko paistanut. Aina kun mä oon ollut siellä. En mä tarkoita se siitä johtuu, että mä oon ollut paikalla, mutta mulla on sattunut aina noissa kuninkuusraveissa kyllä tosi lämpimät keli. Ja nehän on aina vähän niin kuin
kesällä. Katja, mitäs mieltä te olette tästä? Puolustusvoimat ja kondomibrändi Tunto aloittivat yhteistyön, jonka myötä heinäkuussa palvelukseen astui jalokkaille jaetaan 15 000 kondomipakkaa. Hohoi. Kyllä tämä maailma on, Katja, sekaisin. Maailma on sekaisin. Mä ihmettelen sitä just, että toki tietyllä tavalla ymmärtää armeijaa, kun menee, mutta naiset pois sieltä armeijasta. Eli se on se tehty virhe taas siinäkin, kun on naiset päässyt armeijaan, niin sitten tarvitsee tämmöisiäkin asioita miettiä. Eli silloin kun itse olin armeijassa, niin ei siellä todellakaan mitään naisia ollut. Ja tuommoista tarvetta ei siellä kyllä ollut silloin. Silloinhan pistettiin sinne soppaan sitä jarruakin. Pitäisikö Katja jarrun määrää soppaan lisätä? Mutta onhan se ihan naurettavaa, että siis naiset ja miehet samoissa tiloissa, nuoret tuolla armeijassa, niin ei hyvää päivää. Toki mä en millään väheksy sitä, naiset sotilaana on ihan ok, mutta ne missä ne koulutetuu, ne pitäisi olla eri paikoissa. Mä oon sitä mieltä vaan. Kun vetää ihmisiä kuitenkin. Eli naiset tietysti armeijaan, mutta ne pitäisi kouluttaa eri paikassa kuin miehet. Onhan meillä nytkin eri joukko-osastoja armeijassa, missä koulutetaan eri linjaston mukaisesti. Niin naisille annetaan peruskoulutus, mutta eri paikassa kuin miehille. Niin tuommoiset ongelmat loppuisi siihen. Ainakin osittain, mä luulisin. Emeli makoilee, oli lämpöä eilen 38 hiukan päälle, nyt lepoo. Niin, Emeli, eikö sitä ikkunaa saa kämpässä auki? Kaamosaat, menkää töihin. Katsos, niin onko ne nyt eri tuvissa? Joskus oli sitäkin toi samassa tuvassa, se ei ollenkaan järkevää. Niin, ja valvontaa sinne. Mutta toi on just sitä, että se hyväksytään se sitten se tämmöinenkin tapahtuma siihen. Ennenhän oli armeijassa, joskus oli jopa tupakkahuoneita, mutta tuleeko sinne se Katja siihen viereen semmoinen panohuone myöskin? Oi jumalauta. Katja hammasta saamusta heti traumat päälle. Oi saata. Mutta semmoista se on tämä maailma, että ihminen on kuitenkin aika apina loppupeleissä. Että ei kai siinä sen kummallisen. Mutta olihan silloin, kun mä kerroin itsekin, oli tämä yksi alokas meidän tuvassa, millä oli nämä pornokortit mukana, pelikortit, ja niitä se näytteli sitten muille alokkaille. Että kyllä tämmöistäkin on ollut, mutta ei siinä kyllä ollut mitään vastakkaisia sukupuolia, eikä mitään siltä osin, mutta nuori kiinnostaa tietysti, että siihen aikaan pornokortit oli kova juttu. Se oli 77 vuonna, niin se oli kova juttu noin pornokortit silloin, pelikortit. Se oli vähän se heppu, oli semmoinen mielenkiintoinen oloinen. Et silloin niin kuin periaatteessa aina märät huulet, kun se selitti, että liittyykö se sitten tähän harrastukseen. Morjesta vaan Kuuko. Oliko Kuukolla armeijassa pornokortteja mukana vai selvisitkö ihan ilman niitä? Ai Kaamo sanoi, että saatiinhan mekin armeijassa kondomi. Saitteko? Saitteko kondomia, saitteko muuten sitten? Kaamolla on niin ajoissa liikenteessä. Katja, tuossa yksi varusmies just tuomittu, kun oli epäilystä ja tumputteli peiton alle, niin jos tuostakin saa sakkoa, niin miten kondomi homma? Eihän tuosta voi Katja sakkoja saada peitoilla tumputtelusta, koska entisaikaan sitä kutsuttiin viikkaamiseksi armeijassa. Katsotaan, että siellä ei saa harrastaa mitään seksuaalista toimintaa.
Mutta eihän siinä ole seksuaalista toimintaa. Ette sitten muista, kun Juhani Hannin kanssa keskusteli asiasta ja Hanni sanoi, että hän harrastaa sooloseksiä, niin mä sanoin, että ei siinä ole mitään tekemistä seksin kanssa, se on ihan runkkaamista vaan. Eli tämähän se armeijassakin on sama, että eihän siinä ole seksin kanssa mitään tekemistä, se on pelkkää runkkaamista, vai mitäs QK on mieltä tästä? Eli entisaikaan kutsuttiin armeijassa viikkaamiseksi, eli pantiin talouspaperi tähän vatsan päälle ja sitten tehtiin toimenpideet ja sitten se paperi viikattiin pois siitä. Ja sehän tehtiin peiton alla, eli sitä kutsuttiin viikkaamiseksi silloin. Ja ei siinä mitään seksuaalista toimintaa ole. Kaamusot saatiin, se oli semmoisessa muovisessa kotelossa. Kuulko taisi mennä hyvällä mielikuvituksella? Joo. On tämä maailma kyllä. Tämä on niin, mä en tiedä miten sekaisin tämä oikein on. Huomenta vaan. Johan uskoo tänään, että Argentiina voittaa Egyptiä ja Sveitsi voittaa Kolumbia. Oletko samaa mieltä? No ei tuossa oikeastaan nyt tällä hetkellä voi eri mieltäkään olla. Että kyllä mä oon sitä mieltä, että Argentiina ainakin pitäisi voittaa, mutta ja no Sveitsi ja Kolumbia voi olla tiukempi, mutta voi molemmatkin olla tiukkia, vaikea sanoa. Mutta Nakkimuusi sanoi, että Jaana jakelee kiviä. Mitäs toi tarkoittaa? Mitähän se nyt sitten tarkoittaa? Ei mulla ainakaan osu semmoista. Onko mulla taas, että mä näen noita tekstejä vai mikä mulla? Ei tuossa ainakaan mulla. Katjahan voi noita katsoa, jos siellä on jotain, että toi Google estää. Mä en tosta ainakaan näe nyt. Emeli sanoi, että te Kaamo ei täällä kynyt lähde töihin ennen kuin sellainen kykenee lähteä. Ei täältä kynyt lähde töihin ennen kuin olo on sellainen, että kykenee lähteä. Ymmärrätkö Emeli itsekään, mitä sä kirjoitit tuohon? Toihan vaatisi jo Emeli Suomessa sanakirjaa, ymmärtää mitä se kirjoittaa. Ei täältä kynyt lähde töihin ennen kuin olo on sellainen, että kykenee lähtemään. En tiedä, Emeli varmaan itsekään tiedä, mitä se kirjoittaa nyt. En mä ainakaan tuossa mitään selvä. Nakkimuusi sanoo, että maalaa hienoja kiviä ihmisten portaan. No se on hieno juttu, joo, tommonen taidetta. Taidetta koteihin portaan. Mon Hanna sanoi, että mikä siinä kivien jakelussa juoni. No mäkään en tiedä siis tätä tapausta, mutta voisin arvata, että taiteellinen henkilö haluaa sitä taidettaan ilahduttaa ihmisiä, niin kuin entisaikaan on tehty. Et mä olen itsekin maalannut aika monta tauluja ja niitä antanut ihmisille. Osan on myynyt ja osan on antanut sen takia vähän, että ilahduttaa ihmisiä taidetta koteihin. Kaamusot Emeli aina pystyy vähän joustamaan. Huomenta vaan Mika Ranta itärajalla tänään, okei. No ainakin Mika näkee kesäistä Suomea, kun menee pitkin Suomea ja vähän Euroopan puolellekin. Niin kesäinen Suomi on hyvä, vaikka sataa vettäkin. Et kyllä mä tykkään jotenkin ajella tuo kesäisessä Suomessa. Katja on syytetty kiisti maspurtoineensa. Hän sanoi, että kyse oli väärin kimmerryksiä ja vaati syytteen hylkäämistä. Käräjäoikeus kuitenkin tuomitsi miehen sotilaan sopimattomassa käytössä 20 päivän sakkoa. Myös hovioikeus katsoi varusmiehen maspurtoineen tuvassa, mutta hylkäsi syytteen häiriön aiheuttamisen osalta. Sakkorangaistuksen hovioikeus piti ennalla. On se kyllä hienoa mennä armeijaan ja saada sakkoa tumputtamisesta. Kyllä siinä sotilasura ei tule kovin pitkä olemaan. Tai en mä tiedä. Mikaela on suunnitelmassa alkaa ajamaan Saksaa, Hollantia ynnä muuta. Joo. Laivamatkathan siellä on varmaan se tylsin osuus, että no tietysti laivalla voi nukkuakin. Mun mielestä tuossa laivamatkassa on parasta oikeastaan se aamiaispöytä, että kun siinä on kaiken näköistä. Vaikka nyt sinänsä mitään ihmeruokia on, mutta siellä on kaiken näköistä, että siellä on itsensä syöty joskus ähkyyn kyllä.
Mutta työkseen jos ajaa, niin ei sitäkään voi varmaan niittää. No joo, miksei voi syödä, jos on nälkä. Mitäs Mika Ranta, jos kävisi niin, että sanotaan maailmantilalle vähän muuttuisi, mutta ei täysin, niin lähtisitkö Venäjälle ajamaan, jos olisi semmoinen tilanne, että pitäisi lähteä Venäjälle ajamaan, niin menisitkö ilman muuta, menisitkö mielellään vai vähemmän mielellään, vai etkö menisi? Siinä on monta vaihtoehtoa. Niin laivalla on hyvät ruuat ja monipuoliset kyllä se vaan näin on. Itse kun viimeksi kävin tuossa Eestissä, niin se oli kyllä matkan parasta antia se laivaruokailu. Se oli kyllä hauskaa, kun me mentiin tuonne Tallinnaan, niin me oltiin siinä rannassa ja mietittiin, että mennään Superalkoon. Mä kävin katsoakin siihen hintoja ja muuta, mutta sitten mä mietin, että mä en osta mitään, kun mietin, että kuka ne juo, jos mä ostan sieltä viinaa. Eli jos sieltä olisi ostanut viinaa, niin sitten olisi varmaan joutunut niitä juomaan myöskin, niin jäi ostamatta viinat sillä reissulla. Periaatteessa siinä oli se laivan buffetti parasta antia reissussa. Mikä sä oot palkkakoillaan, niin ei mitään väliä, vaikka miinakentillä ajaa se. Joo, niin, ja kai sinne Venäjälle nytkin ajaa jotkut, että ainakin jotain rekkaliikennettä, en tiedä, nyt taitaa olla rajat kiinni, mutta kyllä se jotain rekkaliikennettä on sitten ollut Eestin kautta, mutta en tiedä, onko nyt sieltäkin rajat kiinni. Eli kyllähän jotain kautta sinne edelleen ajellaan, mutta siinä voi olla omat hommansa. Pete on tullut juuri istunnolta Itä-Siivestä. Aamuistunto. No Petri Hourula, tuliko liukkaasti vai joutuiko pinnistämään aamusta? Vatsalihas reeni, jos joutuu vähän pinnistämään. Mutta jos on vatsalihakset kunnossa, niin sehän tulee silleen liukkaasti tuotokset sinne. Mutta on se armeija muuttunut siitä ajasta, mutta en mä tiedä, onko se pelkästään mennyt huonompaan suuntaan, vaikea sanoa. Katja sanoi, että tuosta on sanottu jo Viroon menee, kannattaa auto ottaa mukaan, kun satamien pysäköinti maksaa enemmän kuin auton ottaminen laivaan ja sit saa samalla tuliaset hyvin kyytiin. Niin, siinä on tommonenkin pointti. Mika kysyy, että onko aamupala Länsisiivessä ja Petri Hourula sanoi, että piti pinnistää. Kuuko olisi pärjännyt ilman tätä Petri Hourulan WC-käyntitietoa. Mistä tiedät, vaikka Kuuko se on sun päivän paras informaatio tänään Petri Hourulan Länsisiivessä vai Itäsiivessä, kun se nyt oli käynti? Joo, mutta nämä on noita luonnollisia toimenpiteitä. Mä oon joskus mun lähetyksessä puhunut, että ihmiset Facebookiin, niin Facebook ottaa hienoja kuvia, kun ne syö jotain lounaita ja ruokia, niin laitetaan Facebookiin ja kaikki sanoo aika ihaneen. Mitäs jos me ihmiset käydään Länsisiivessä, niin jätöksestä otettaisiin kuvaa, että katsokaa, kun tuli siisti kakka tänään. Eilen syötiin lihaa Bear Nice-kastikkeella ja tänään tuli näin nätti kakka. Niin periaatteessa se on sama tuotos vaan toisesta päästä. Eli eihän se matkalla hieman ehkä ulkonäkö muuttunut, mutta onko se mennyt huonompaan suuntaan? Kai sä otit, Pete, tuonne Facebookiin kuvan tuosta aamutuotoksesta ja laitoit, että kattokaa kun nätti kakka tuli tänne. Mika Rantasen täytyy sanoa, että hiljaista itärajalla ihmiset ilmeisesti muuttaneet pois. Siellähän oli siellä itärajalla semmoinen juttu, että siellä oli näitä asuntoja aika halvalla myynnissä, kun ihmiset tosiaan on muuttanut pois, eikä kukaan halua ostaa enää niitä kämppiä sieltä itärajalta. Että toi Ukrainan sota on vaikuttanut siihen, että asuntojen arvo on romahtanut itärajalla. Siellä on liki ilmaisia kämppiä. Että niissä on tietysti se ongelma, jos ostat jonkun osakkeen vaikka jostain kerrostalosta tai rivarista, jos ei ole muita asukkaita, niin se joudut periaatteessa sitten maksaa ne kulutkin sitten siellä. Eli hankalaksi sekin on mennyt kyllä.
Pete, sä oot pitää se koostumus vilkaista. Anteeksi, en ottanut kuvaa. Katja, sä voisit tulla Faseen pännit, jos Pete tekisi. No niin, eikö se ole outo maailma, hei? Ruoasta saa kuvata vain menomatkaa, mutta ei tulomatkaa. Onhan se mielenkiintoista. Voinhan sä oot itäraja 1400 kilometriä missä päin oot. Mä epäilen, että, no mä en tosin tiedä, mutta mä epäilen, että Imatra-Lappeenranta välissä tai Imatra-Joensuun välissä. Koska siellähän taisi olla just näitä, hetkinen, oliko se toi Joensuusta sinne ylöspäin, niin oliko siellä niitä halpoja vai oliko ne tuossa Joensuu-Lappeenranta-akselilla? Siellä oli paljon noita halpoja kämppiä, kun ihmiset on muuttanut pois sieltä tämän sodan takia. Ja onhan siellä tietysti palvelutkin huonontunut, kun ei rajalla ole sitä samanlaista vilskettä. Mikä se on omakotitaloja voisi olla järkevä ostaa nyt halvalla täältä ja kunnostaa odotellessa parempia aikoja? Kyllä, se on totta, että nyt joku osaa sieltä tehdä oikeat kaupat, on ylimääräistä rahaa, niin tekee jossain aikaa tilin, mutta sehän toki kestää, että eihän toi... No joo, en tiedä, jos toi sota loppuu ja alkaa toi Suomen ja Venäjän välinen liikenne, niin siinähän voisi äkkiäkin nousta noi palvelut takaisin, että kyllä se näin monesti käy, mutta... Pete sanoi, että kokemusta on kyllä noista facepanneista, kun 33 kuukautta lusinut niitä Facebook-urani aikana. Etkä se ole Pete vaan mielipiteitä sanonut Facebookissa. Sehän on pahin, mitä voit Facebookissa sanoa, niin oman mielipiteesi. Siitähän kuuluukin ansaita. Eihän nykymaailmassa saa kertoa mielipidettä, että sehän on tuomittavaa, jos kertoo oman mielipiteensä. Joo, kyllä se näin. Onhan mullekin tullut noita muutamia huomautuksia jostain ihan jonnin joutavasta. Ei nyt Facebookissa, mä en ole siellä kovin aktiivinen. Yleensä vaan laitan jotain muutamia kuvia videoita, että en ole sillä tavalla aktiivinen ollut, mutta esimerkiksi YouTubessa on tullut jotain huomautuksia jostain ihan niin kuin tyhjänpäiväisistä jutusta. Ja sitten on estetty jotain videoita, missä ei oikeasti ollut yhtään mitään. Mikä ranta on Imatralla nyt? No se on aika lähellä rajaa se Imatrakin kyllä. Et siitä ei tarvitse mennä, kun se kosken yli ja vähän matkaa, niin tulee Venäjän puolelle. Olen joskus käynyt autolla siinäkin ajelemassa. Tai useammankin kerran jo. Petri Holsa, että alussa sanoi mielipiteitä ja sitten vuosien takaa rangaisti ankarammin kuin ketään koskaan. Aikaisemmin pahin tapaus oli 6 vuoden takaa, kuukauden pännit tuli. 6 vuoden takaa kommentista tuli kuukauden pännit. On se mielenkiintoista. Mä oon huomannut nyt, että YouTube rankaisee meikäläistä ankarammin kuin koskaan, Pete. Eli nyt kun mulla on tommosia videoita, kun mä oon tehnyt shorts-videoita ja YouTube itse ehdottaa niihin musiikkia. Ja mä oon laittanut taustaääniä sitten YouTube-studiosta, eli YouTuben omia ääniä on laittanut tonne. Niin sitten kun nämä äänet on semmoisia, mitä esimerkiksi joku käyttäjä on käyttänyt ja ne on poistanut oman videonsa, niin sitten munkaan video ei voi sen takia näkyä, koska ääni on poistettu. Niin sen lisäksi, että YouTube estää videon näyttämisen maailmanlaajuisesti, ettei suosittele sitä enää, niin sen lisäksi YouTube tekee myöskin, että kaikkien muidenkin videon katsojamanet romahtaa aina silloin. Niin kuin. Eli YouTube rankaisee minua siitä, että minä olen toiminut YouTuben omien sääntöjen mukaisesti. Ja tämän mä oon huomannut taas eilen. Oli yksi kerta, kun yksi video, missä nainen putosi jäihin ja mä olin ottanut toisesta videosta sen taustaäänen siihen. Niin YouTube sanoi, että tätä videoa ei voida näyttää eikä suosituksissa eikä haussa ei voida näyttää. Ja sen lisäksi sitten kaikki muidenkin videon katselukerrat toppas samaan aikaan. Eli mielenkiintoista tämä YouTuben toiminta. Mullahan oli silloin sekin, kun mä latasin muutama video uudestaan ja YouTube itse suosittelee, että jos videosi ääni mykistetään, voit ladata sen koneelle ja ladata takaisin uusilla äänillä. Mutta sitten kun tämän tekee, niin YouTube katsoo, että se on katsojakertojen lisähakemista ja siitä tulee sitten
sanktioita. Eli tässäkin tapauksessa toimii sillä tavalla, kun YouTube itse ehdottaa, niin siitäkin tulee sanktioita, mikä mun mielestä on aika omituista. Mutta nämä on näitä. Huomenta vaan erittäin hyvin sanottu. Et ole saanut mua kiinni sitten. Onko vielä pelikortteja lyödä pöytään vai meneekö sökönä tästä eteenpäin? Mika Ranta sanoo tästä Ulvilaa ja sitten toivottavasti ulkomaille. Huomenta vaan Lidit Nokkonen. Sähän voisit samalla, Mika, kun sä menet sinne Ulvinaan, niin selvittää tämän Anneli Auerin tapauksen siinä matkalla, pysähtyy sen verran, että selvittää, kun ei ne Porin poliisit osannut sitä selvittää. Se on ilmeisesti taas se juttu avoinna, että siinähän olisi. Katja sanoi, että Itärajallahan oli se kauppakeskus, missä oli vain desin liikkeitä. No sehän jäi tyhjilleen tuon sodan takia, kun ei siellä suomalaisilla ollut varaa ostaa sieltä mitään. Petri Horula sanoi, että Anneli on syytön. Niin, mä oon sanonut koko ajan, alusta alkaen. Muistakaa mun lähetykset. Mä sanoin, että Anneli Auer on syytön, mutta mä sanoin Mikalle, että selvittää sen Anneli Auerin tapauksen. Eli siellä kun oli tämä mysteeri. Eli enhän mä sanoin, että Anneli Auer ei tarvitse sitä selvittää, vaan se tapaus. En muista, mikä sen ukon nimi oli nyt, mutta oliko sekin Aueri sitten, en tiedä. Mika Ranta ottaa Auerin vaimoksi. Mika Ranta ottaa ulkomaanmatkalle Auerin mukaan. Täytyykö Mika kuitenkin vähän katsoa, jos tarjoaa sulle juomaa matkan aikana, niin joutuuko vähän katsoa, mitä siinä on vai uskallatko juoda ihan kylmiltään? Ai saatana. Nyt taas juttujen taso putoaa, mutta sehän on aina tuttua tällä kanavalla. Taso ei nouse, se aina vaan putoaa. Erittäin hyvin sanotulla on kortteja vielä tällä kierroksella jäljellä, vielä 6 pelaajalla pelit. Okei, katsotaan ne kortit. Mullakin taitaa olla se Messi vielä käyttämätön kortti. Ja sitten mun tulee Salipalla 7 pistettä tuolta. Eli. Katja sanoi, että joo, GeoRP tutkii sitä Ulvilla, että olivat yrittäneet taas etsiä sitä murha-asetta. Vete sanoi, että Mika pelaa kovilla panoksilla. Ai Jukkais Lahti oli sen miehen nimi. Okei, joo. En olisi kyllä muistanut. Mutta kyllä se suomalaista historiaa, rikoshistoriaa tämäkin on, että luetaan sitten Tulevaisuuden Pohjolan poliisi kertoo -kirjasta tämä, jos semmoista enää rakennetaan semmoista Pohjolan poliisi kertoo -kirjaa. Joskus se oli viihteellistä luettavaa se Pohjolan poliisi kertoo. Muistatteko tämmöisen kirjan? Pohjolan poliisi kertoo. Nuoremmat ei sitä tiedäkään varmaan, mutta vanhempi kaarti muistaa kyllä. Sehän oli hyvin suosittu kirjasarja. Pohjolan poliisi kertoo. Löytyy varmaan vielä kirjastoista. Katja sanoi, että en usko, että se näin pitkän jälkeen selviää muuten kuin jos joku tunnustaa. Niin, ja sitten pitää miettiä, että onko se tunnustuskin pitää sitten selvittää, että onko se aito vai ei. Olihan meissä yksikin rikostapaus, missä se ukko hautasi vaimonsa sinne leivin uuniin, ja sekin kestikö se 12 vuotta selvitä. Eli kyllä sekin tuntuu vähän oudolta, ettei se aikaisemmin selvinnyt. Mutta nämä on näitä. Von Hana sanoi, että Auer mukaan Eurooppa ja platinakortti Tissilives mukana. Niin, sehän on rikas nainen kyllä varmaan toi. Että kyllä tuolla lusimiselläkin joku hinta aina määräytyy, se on selkeä. Ja mun mielestä se on ihan oikein, koska syyttömänä, jos on vankilassa, niin kyllä siitä pitää saada semmoinen korvaus, ettei sitä mehän voitaisiin, jos meillä ei ole kunnon korvauksia tästä koppikorvausta, jos ei sitä ole, niin periaatteessa yhteiskunta pystyy kenet vaan pistää lusimaan muutamaksi vuodeksi. Mutta nyt kun on tämä koppikorvaus, niin se vähän rajoittaa kuitenkin sitä tuomitsemassa, koska jos henkilö on syytön, niin sitten se saa kovat korvaukset ja se sitten on valtiolle raskasta. Eli koppikorvaus lisää meidän
normikansalaisten turvallisuutta. Se on mun mielipide. Jotkuhan on ollut kateellisia tollekin Anneli Auerillekin siitä, että se saa aina paljon korvauksia, mutta mä en tiedä, onko se nyt oikea paikka olla kateellinen. Ai niin, muuten yläpeukuista puhuakseni. Eilisessä lähetyksessä oli 29 yläpeukkua. Toki muutama yläpeukku tuli jälkilähetyksen katsojiltakin, mutta se on mun mielestä aika hyvin eiliselle lähetykselle. Kiitos katsojat näistä yläpeukuista, niin se on aina, silloin nämä lähetykset on ajaneet asiansa, kun on yläpeukutuksia. Se on selkeä. Morjes vaan Taimesi, kopissa taitaa olla turvallisinta nykyään. Niin, sitäkin aspektia voisi vähän miettiä, että onko siellä kopissa maailman turvallisin paikka. Ruoka siellä on ainakin huonoa. Sen voi kertoa Taimes, että ruoka siellä ei ole kovin häppöistä kyllä. Ei ole kulinarismin paikka. Kukaan ei ole muuten tehnyt vielä, kun tehdään näitä ruokavertailuvideoita, niin ei ole tehnyt putkasta ruokavertailua. Mä en tosin tiedä nykypäivänä saako puhelin olla mukana putkassa tai kamera, en osaa siihen sanoa. Ennenhän sieltä otettiin vyötkin pois ja kengät ja kaikki. Pete sanoi aivan oikein, että saat koppikorvauksia, jos kerta syytön. Näin se on. Katni sanoi, että Englannissa on mennyt homma ihan lapasesti ja porukkaa on heitetty kirjoittelusta vankilaan. Ne eivät ole mitään tappouhkauksia. Niin. Erittäin hyvin sanottu, että Ronaldo saldo näissä kisoissa tilasto Optan mukaan. Ronald merkkautti turnauksen eniten laukauksi ilman yhtään joukkuekaudella tuo maalintekopaikka. No tuommoisen Optalle voi heittää sitten saman tien hyvästi. Että kyllähän niin Ronaldo syötti monta maalipaikkaa, mutta jos ei syöttäjä saa, tai kuka saa syöttäjä saa sitten maaliin, ei se Ronaldon vika. Et nyt on jo taas tuommoista paskatietoa, mitä sä luet erittäin hyvin sanottu. Viimeksi sä levitit täälläkin paskajuttuja, nyt sä levität tuommoisen paskatietoa, että miksi aina paskatietoa. Ronaldo pelasi esimerkiksi eilen aika hyvin ja puolusti jopa puolustuspäässä, mutta se, että Portugali ei saanut maalipaikkoa, niin Portugali oli vaan huono. Niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, että Portugalin joukkue ei ole oikein hyvä, vaikka siellä Ronaldo onkin. Eli huono joukkueessa on vaikea tehdä. Kuten mä sanoin tuon myöskin Hollandin suhteen Norjan joukkueesta, eli Hollandi on hyvä pelaaja ja mä epäilin sitä, että pystyykö Norjan joukkue ruokkiin häntä, mutta on onnistunut. Mä oon siitä yllättynyt, että Norjan koko joukkue on ollut kohtuu hyvä. Mutta yksi pelaaja ei ratkaise pelejä, että se vaatii koko joukkue ja jos ei joukkue peli kulje, niin ei tule silloin maalia. Eli tuommoisilla tilastopalvelun jutulla voi pyyhkäistä persettä suoraan sanoa. Se on sitä samaa paskaa, mitä meillä nytkin syötetään Yleisradion kautta näitä tilastotietoja ja tilastokeskus. Nämähän on täyttä sontaa. Mutta jotkut haluaa uskoa, niin uskossa onnellinen, ei kai se mitään. Taimes, että Norja on Pohjoismaiden paras, yllätyin positiivisesti. Joo, se on kyllä totta, että sama juttu, että mun mielestä Norja on niinku yllättänyt siinä, että se pystyy noin hyvän joukkuepeliin kyllä. Petri Houla vähän aikaa katsoin Espanja, piti palloa lähes koko ajan, toki koko peli kattanut. Kyllä tuo Espanja oli tuossa aika ylivoimainen, että ei siinä yksinkertaisesti ollut paikkoja. Muutama paikka oli, Ronaldolla oli 2 kohtuullista paikkaa, mutta vähän jäi pallon liian lyhyeksi. Että oli lähellä kyllä, että hän olisi päässyt täräyttämään. Mutta mä sanoin alusta asti, että Espanja voittaa mestaruuden ja Espanja osaa noin hyvin pelata vastustajaa vastaan. Niin siinä on vaikea minkään joukkueen sitä voittaa kyllä. Ja Espanjalla on aika hyvät maalintekijät. Niillä on hyvä puolustus, hyvä maalivahti, joukkuepeli toimii aika hyvin ja sitten lisäksi on vielä hyvät maalintekijät. Että aika ylivoimainen joukkue. Norjalla on hyvä maalintekijä, mutta en mä sanoisi, että se muuten se joukkue kovin laadukas on. No kohtuullinen kuitenkin, mutta ei sillä tavalla. Argentiinan peliä mä en ole katsonut, en osaa siihen sanoa.
Emil sanoi, että Espanja saa kunnon vastuksen vasta tulevaisuudessa. Ei runnari ihan tietämätön, kun Espanjakin vie mukana karkeloissa. Pete sanoi, että me ollaan Katjan kanssa nyt Argentiinan kannalla. Tämä ei Pete yllätä. Tämä ei ole yllättävä tieto. Mutta joo, se oli tuossa niinku, just jos joku miettii, että kun Ronaldo joukkue Portugali ei pärjännyt, että mä olisin jotenkin pettynyt siihen, niin siis mä olen koko ajan sanonut, että Portugalille ei materiaalia riitä, eikä Fernandes osaa syöttää Ronaldolle, ja tämä mun mielestä piti koko ajan paikkansa. Ja muutenkin tuo Portugalin joukkue, se on ihan kohtuullinen, mutta ei se hyvä ole. Siinä on vaan se, että siitä puuttuu se laajuus siitä joukkueesta, mikä Espanjalla taas on. Emme saa Pete Argentiinasta live tulevaisuudessa. Ei Emeli niitä saa livettää niitä pelejä, niistähän tulee sitten banaania, jos niitä livettää. Tietysti Petehän voi tehdä seurantalive, mutta mä en oikein tiedä sitten. Mä en usko, Emeli, kyllä, että Rappion live-porukka seuraa jalkapalloa. Mä epäilisin, että ei kyllä seuraa. Mitäs Katja, luulet, että sä et Rappio-porukka seuraa jalkapalloa? Ehkä joku siellä saattaa seuraa, mutta noin yleisesti. Tai en mä tiedä, onko Petellä Rappio-lähetys. Mähän en tiedä, en ole kysynyt koskaan. Mähän en tiedä. Nythän voidaan kysyä, että onko Pete Rappio-tubettaja. Emil sanoi, tietyt Rappiosta seuraa kuin Niko Salminen. Niin ja Emeli tietysti. Eikö sekin Emeli kuulu Rappioskeneen vai kuuluuko se? Vaikea sanoa, kuka sanoo kuuluvansa ja kuka ei kuulu. En tiedä. Katja sanoi, että Ylen juttu, jos näyttää, niin video poistuu aika hätäisesti. Joskus lähtenyt sääntäkin kuuluu lähetyksessä. Joo, se on totta, niin on aika herkillä ja ihan hyvä näin. Ihan hyvä näin, että noita oli paljon, noita kun oli noita, en kutsu niitä ehkä nyrkkeilyotteluksi, näitä kun oli näitä show-kamppailuja, niin siinähän oli kans jotain, että kun joku niitä striimasi, niin striimit lähti pois. Ja mutta sekin voi olla, että sekin juttu alkaa olla liian vanha, ettei se enää sillä tavalla kiinnosta. Tai en mä tiedä. Mitäs mieltä te olette muuten, arvoisa? Kysytäänpä se näin. Mitä mieltä te olette, jos Jetro Roosteet olisi tuommoisessa kamppailuottelussa, niin jaksaisitteko katsoa sen tai matsista jopa maksaa? Mikä teidän mielipide? Mä kerron oman mielipideen sitten. Katsotaan, mitä mielipiteitä teillä on tästä. Eli jos tuossa kamppailuskenessä olisi Jetro Roosteet jotain vastaan, niin jaksaisitteko katsoa sitä tai maksaa siitä? Mikä teidän mielipiteet? Katja, jos en kuule ymmärrä, miksi Ylestä pitäisi ottaa liveä, kun sen näkee kaikki ilmaiseksi. Niin. No se on ehkä se, Katja, voi olla tossa, että joku liven pyörittäjä haluaa yhdistää katsojat samalla. Palmu katsoisi, mutta en maksaisi. Joo. No mä en edes katsoisi, koska eihän toi Jetro sovi minkään kamppailu. Siinä on kovat puheet, mutta ei sillä paljon muuta olekaan sitten, että eikä semmoista tule tapahtua ikinä. Että siinä ei olisi mitään viihdearvoa enää ollenkaan, ei minkäänlaista. Paitsi semmoiset, jotka toivoo Jetrolle jotain pahaa, niin niille se olisi viihteellistä, mutta en mä ainakaan. En mä oikeastaan toivo Jetrolle mitään pahaa. Tai en toivo mitään pahaa, niin sen takia mä toivon, että toivottavasti ymmärtää pysyä noista poissa. Tulee viime hetken haaveri, niin se on ehkä näin parasta niin. Ei siinä ole kyllä mitään viihdearvoa. Ei minkäänlaista. Taimissa, että Norja ja Englanti on mielenkiintoinen matsi, ei jetikään minnekään hakattavasti. Niin mä oon samaa mieltä, ei Jetroa sinne, että sen uhojutut ja kaikki, niin ne voi unohtaa, että se on vaan
semmoisia juttuja. Kaatihan Jetro nyt ei pärjäisi missään ja toivottavasti ei sellaiseen mene. Sama juttu, ihan näin mä ajattelen. Erittäin hyvin sanottu, urheilusta ei, mutta viihteen vuoksi ehkä jaksa. No onko siinä joku viihde, että se tulee sinne pomppimaan? Sä tiedät itsekin varmaan, että Jetillä on kovat puheet, mutta kyllähän se nyt näkyy miehestä, että ei se ole mitään urheilusta kamppailulla ei ikinä harrastanut. Että näkeehän se. Eli kaikki merkit on siinä, että semmoinen tausta, pitää jotain taustaa kuitenkin olla, kun tonne menee, että näin se vaan on. Siellähän oli se joku ottelu, silloin katoin, oliko tämä nyt Claudia vai mikä? Lahdesta se jätkä, niin oliko se nyt Claudia vai mikä tämä oli tämä nimi? En ole kyllä varma. Niin katoin sitä ottelua, niin kyllä mä mietin vaan, että vaikka sekin näytti vähän niin kuin sille riskiltä hepulta, mutta sanoisinko näin, että kyllä se ottelun taso oli sitä näkee, että ei ole ikinä mitään tuommoista harrastanut, niin se on vähän huono juttu. Von Honna sanoi, että helvetin paksua sikaria poltti Jeti yksi päivä. Erittäin hyvin te sanoit, että jos siellä olisi yhtä huono vastustaja, mutta sittenhän niin, mutta onko sitä sitten viihdearvoa enää? Niin. Joo. Sanotaanko Jeti on parhaimmillaan, kun se matkustelee tuon maailmalla ja tekee noita videoita. Ne on ihan viihdyttäviä. Ne on ihan viihdyttäviä videoita, niitä tulee katsottua, mutta kaikki tämmöinen muu juttu niin jää katsomatta. Katja sanoi, että Jetihän on kävelymatolla kävelet itsensä hoikemaksi, niin ei sitä oikein kovaksi urheilusaavutukseksi voi sanoa. Niin ja Katja, pitääkö toi paikkansa toi laihdutustapa? Meillä on paljon muitakin, meillä on laihdutusleikkauksia ja kaiken näköisiä laihdutuspillereitä, että mikä se totuus on. Eli paljonko sä uskot, Katja, oikeasti, että esimerkiksi Jetro puhuu totta? Mikä on prosentti totuudelle? Totuusprosentti. Mikä sun oma mielipide on siitä? Mutta nyt ei tiedä, voiko tätä jatkaa, ettei tämä mene dissaamisessa, koska mä en halua dissata nyt Jetroa, koska kyse on siitä, että Jetrohan tekee viihdyttäviä matkailuvideoita. Eli omalla tavalla supliikkimies, niin nehän on ihan hyvä katsoa näitä. Mutta mun mielestä tuo Jeti ei kuulu tuonne rappioskeneen kyllä, vaikka hän on nyt sinnekin mennyt, mutta mun mielestä Jeti ei kuulu sinne. Hän on kuitenkin yrittäjä ja ollut Suomen kanssa iso julkis ja näin, niin rappioskene on ehkä väärä paikka hänelle, minun mielestä. Mutta eipä tässä minun mielipiteitä kysytä tietenkin. Eli Jetihän on siis oikea julkis niin sanotusti. Pete uskoo, mitä Brasiliasta, mihin Pete nyt vastasi? Katja, laihdutusleikkaus toki voi olla mahdollinen. Laihdutuspillerit ei ollut vielä silloin, kun Jeti laihduttu. Toki nyt voi niitä popsia, ettei lihoa. Mistä sä tiedät, Katja, onko niitä ollut? Jos ei Suomessa ole ollut, niin kyllähän on esimerkiksi Espanjassa voinut olla ja niin edespäin. Eli sitähän ei voi tietää. Täysimies Jetin muksut on ahkeria ihmisin alkuja, mutta ei lähdetä nyt muksuista puhumaan, jos me puhutaan Jetistä. Että heillä on oma elämänsä. He tekevät itse omat virheensä Timelessi. Eli mutta Jetihän on Suomen kansan julkis ja tämmöinen tähti, että siitä voi nyt vähän puhua, mutta en missään tapauksessa dissaa häntä. Hän tekee hyviä matkailuvideoita ja on supliikkiukko kyllä kieltämättä. Mutta rappioskeneen mun mielestä on väärä suunta Jetillä, että paljon enemmänkin olisi annettavaa, mutta en tiedä sitten, onhan noi ulosotot ja noi aika raskaita varmaan henkisesti, vaikka hymyissä suin meneekin, mä luulisin näin. Ai niin, Emeli sanoi, että Pete Argentiinista live tulevaisuudessa vastasin sille, että Brasiliasta. Mutta eihän Brasilia ole mukanakaan enää. Eikö Brasilia hyytynyt? Miten se nyt meni? Katsotaanpas Pete täältä. Joo, ei Brasilia ole mukana enää, Pete. Tässä on muuten pahat ottelut 9. päivä.
Ranska, Marokko, erittäin tiukkaa. Espanja, Belgia, Espanja vieton, Belgia ei tule pärjää. Sitten Norja, Englanti. Onhan mielenkiintoiset pelit kyllä. Onhan mielenkiintoiset pelit kyllä, Norja, Englanti. Norja voi muuten voittaa sen, koska norjalaisista moni pelaa Englannissa ja pelityylikin sopii tuohon, niin Norjahan saattaa nyt pyyhkäistä Englannilla pöytään. Tänään moni tietysti toivoo Englannin jatkavan, mutta sama hengenveto on Norjan. Niin kumpis Katja sulla on nyt, jos näistä pitää valita, niin onko se Norja vai Englanti? Muistan, että jossain vaiheessa toivoit Englannin voittoa jopa, niin kumpis Katja, jos sä valinnan teet, niin kumpi se valinta nyt sitten on? Kumpaa se kallistuu? Ja nämähän on vaan pelkki spekulointeja, sitten me nähdään, kun pelit pelataan. Ja koko ajan pelit vaikeutuu, se on selkeä. Että ei siellä nyt helppoja vastustajia kyllä enää ole mukana. Miettikää, jos Sveitsi voittaa maailmanmestaruuden. Mitäs me sitten tehdään, Pete? Ruvetaanko me jotain muuta lajia seuraamaan, jos Sveitsi voittaa maailmanmestaruuden? Tämä on kyllä Temun parhaita tuotteita. Selän rapsut. Sillä voi otsaakin rapsuttaa ja se venyy tälleen kivasti, että voi jalkaakin rapsuttaa. Olisiko Pete tämmöinen kiva, kun istut länsisiivessä aamusta, niin samaan aikaan voisi selkää rapsuttaa. Pete sanoi, että ei lähdetä nyt Sveitsin linjalle. Oh, ai se on itäsiipi, joo. Mulla meni noin siivet sekaisin. – 46 katsojaa paikalla. Muistaako vaan pistää yläpeukkua ja kanavan jäseneksi saa myöskin liittyä. Että näitä aamulähetyksiä aina välillä tulee, vaikka nyt niitä on tosiaan tullut aika tiuhaa, mutta esimerkiksi huomenna ei tule aamulähetystä. Siitä hyvästäkin voi jo yläpeukun laittaa, että ei tule aamulähetystä. Kerppenes on hyvin pelas hyvin pelas Runnarido. Kattelin ekan puolen ja oli aktiivinen. Harmittava 1 maalin tappio. Runnarido. Saatana Kerppen. No ei mua nyt harmittanut, kun mä oon sanonut alusta alkaen. Muistakaa ekasta lähetyksestä alkaen, että Espanja ehkä voittaa maailmanmestaruuden. Et sillä mennään ja silloinhan se tarkoittaa, että Portugali häviää. Eihän se sen kummallisempaa. Ei mua sinänsä harmita, että kuten mä oon sanonut silloin, että Portugalin joukkueen taso ei riitä siihen, että ne ruokkisi Ronaldoa. Ja Ronaldo on pari paikkaa hyvin. Nyt Ronaldo pelasi kyllä ihan hyvin, ei sitä voi kiistää. Ei edes Katja, mutta ei se riitä, kun vastus on niin ylivoimainen, että ei se... Enkä mä tiedä, harmittiko se 1 maalin, jos se ei ole pelannut pelillisesti. Että jollainhan se täytyy aina se ratkaisu tulla. Ja maaleja tekemällähän se yleensä tulee. Seppo sanoi, että miten veikkasit Norjan pärjäävän? Mä en sanon, että Norja ei voita maailmanmestaruutta ja mielipide ei ole siitä muuttunut. Mutta itse sijoitusta mä en ole sen tarkemmin muistaakseni kyllä sanonut. Koska en mä muidenkaan joukkueiden sijoituksia sanonut, mutta nythän se on mittari Englantiin vastaan ja Niin mä taisin sanoa, että Norja ei ole mitaleilla, eikä se vielä olekaan. Eli eihän tässä ole mitään vielä siltä osin muuttunut. Mutta Seppo kysyy, että mitäs minä sanon, mitäs Seppo sanoo, mikä se voittaa. Nythän sulla on helpompi, kun sun suosikkijoukkueessa on puhunut pois sieltä jo. Joukkuepelu niin kuin jääkiekossakin, joo kyllä. Ja Espanjalla on niitä tähtiäkin joukkueessa ehkä enemmän kuin muilla. Kerppens on joo, paikka oli runsaasti Argentiina on mestari.
Kerppeli, me nähdään nyt, milloin tulisi tuo ihmisten aikoihin tuo Argentiinan peli, niin voisi se nyt katsoa. Niin. Onko siellä nyt mitä aineesta voittoa asti? Ai tänään tulee 7. Nyt mä katson siis Argentiinan pelin. Egyptiin vastaan. Mitäs sanot, Kerppeni, jos Salah innostuukin tekemään maaleja? Salahillakin on vähän se ongelma, että Egyptin joukkue ei kanna sitä tarpeeksi. Että se on vähän pimennys ollut, mutta onko nyt se paikka sitten? Ei Argentiina kyllä mestariksi riitä. Mun mielestä se on vähän liian hepponen joukkue. Sekin on 1 tähden varassa toi Argentiina. Et sama ongelma kuin Portugalille, että 1 tähden varassa, niin ei se riitä. Et Espanjalla on tosi laaja toi. Ja mun mielestä Norjallakin on kyllä ihan laaja toi materiaali, ainakin tällä hetkellä. Mutta sitten jos katsoo Englantiin, niin sekin on vähän liikaa, pikkasen liikaa Kanen varassa. No on toki Norjakin Haalandin varassa, että ilman Haalandia Norjaa ei olisi enää jatkossa. Eli nämä on näitä hankalia. Huomenta vaan Pena. Joo, nämä on hieman haastavia kyllä, mutta täytyyhän tässä sanoa, että enää mistään mitään ymmärräkään, niin se helpottaa. Eikä mulle ole silleen niin kuin mitenkään tärkeää, että mikä joku voittaa, mikä on se ansainnut. Ei mulla ole niin kuin semmoista suhdetta jalkapalloa. Eikä edes tuo Englannin liigaa, että yleensä siellä on paras voittanut. Kerppeli sanoo, että Argentiina on päässyt helpolla lohkossa voimat tallella, siitä on lopussa hyötyä. No joo, en mä nyt tiedä sitten totakaan, että onko voimat tallella. Noilla on monen päivän palautumisajat ja muuta, ja en tiedä. En tiedä, Kerppeli tuohon sanoo. Pete sanoo, että nyt on kortit laitettu pöydälle. Runnari Espanja vastaa Katjan, Petrin, Kerppeni, Argentiina. Joo, nyt on laitettu, Pete. Ja älkää sitten suuttuko. Älkää pahoittako mieltänne, kun sehän voi olla, että Egypti tänään Salahin maalilla voittaa ton pelin, niin voi sitä itkun määrää, Pete, sitten. Sun kannattaa ehkä käydä nyt varmuuden vuoksi hakea kihtilääkettä jo, ettei sitten, kun mä en tiedä aukesiko noi kaupat, että 9 asti saa, niin se pelihän menee yli tuosta 9, niin hae varastoi vähän kihtilääkettä, niin sitten on sielunhoitoon. Penakuudi sanoi, että olihan se kova paikka, että Ronaldo tuli tippalinssiin kentällä. No Ronaldo on semmoinen henkilö, joka elää pelaakseen. Niin se on omalla tavallaan se on hyvin tunnepitoinen mies. Ja se on niin kuin Jari Litmanen, että se jalkapallo on elämän ykkönen. Eli siinä mielessä hyvä jalkapallon pelaaja kyllä, asenne on kohdillaan. Mutta taisi olla Ronaldo viimeinen peli MM-kisoissa ja kyllä mä ymmärrän, että se elämänmuutos, mitä se sitten tekee. En mä usko, että Ronaldo alkaa ryyppään kuitenkaan. En mä tiedä. No epäilen vahvasti. Sehän voi olla, että Ronaldo rupeaa näissä mainoksissa olemaan enemmän. Ja tulisiko Ronaldosta valmentaja sitten jopa? Mitäs mieltä olette? Olisiko Ronaldosta valmentajaksi? Monesti ja hyvät pelaajat siirtyy valmennusrinkiin, niin olisiko näin sitten? Täällä on tänä aamusta muuten yllättävän paljon paikalla 50 henkeä, vaikka tämä oli tämmöinen niin kuin lähetys jo, mikä piti jo jäädytellä tätä aamulähetysten määrää, niin 50 paikalla, se on aika paljon kyllä. Mutta huomenna aamuna mä en usko, että mulla on vähän muuta menoa tuossa. Penakuudi sanoi, että piti olla koppa valmiina syyn. Katja, heti se Katja siellä purnaa. Katja on pahalla tuulella. Katja sanoi, että ei ole valmentajaksi, ei ainakaan päävalmentajaksi. Mistä sä tiedät, Katja, ton? Ronaldohan on siis, ne muut pelaajat sanoivat, että se on hyvin kannustava pukukopis ja auttavainen ja kannustava muille pelaajille. Eli se on erittäin hyvä asia, Katja. Niin sun mielestä ei käy päävalmentajas henkilö, joka on positiivinen ja joukkuehenkinen ja keskittyinen. Pete heitti nyt äskeisen pelikortin mukaan, nyt kateuskortti tuli sieltä. Pete sanoi, että Ronaldo jää makaan sen rahavuodensa päälle, eikä se tarvitse oikeasti mitään tehdä, ellei halua. Niin Pete heitti kateuskortin pöytään.
Oliko toi Jokeri vai Musta-Pekka Pete? Ronaldo on rahansa ansainnut ja maailman paras pelaaja. Pete, saat kateuspaisto lävitse. Kyllä sen huomasi Pete, joo. Ei sitä pystynyt välttämään tässä kohdassa. Mutta Katjan mielestä ei sovi päävalmentajas henkilö, joka on kannustavaa muita pelaajia kohtaan ja joukkuehenkinen ja ajattelee pelin aikana pelkästään peliä. Et nyt Katja vähän nyt se noin messilasit pois päästä hetkeksi. Et näet kunnolla täällä mitä puhutaan. Huomaatteko muuten Katja on päämode ja taas me ollaan ihan eri mieltä Katjan kanssa. Tällä kanavalla voi päämodekin olla hostin kanssa täysin eri linjoilla eikä sen maailmaa muuta. Taimnes äänesti Hollandia maalikuninkaan ja Norja voittaa MM-kultaa, näin uskon ja toivon. No kerropa Taimesi vielä panos sitten, mikä se on, että katsotaan sitten. Niin. Kerppinen sanoi, että kyllä näille suurille mestareille jalkapallon kaikki kaikessa. Kyllä sen Neumarinkin näki, että kovalle ottako viimeinen MM-ottelu oli, ja kuten myös Ronaldolla. Näin se on, Kerppinen. Kyllä ammattilaiset on ammattilaiset. Palmu sanoi, että voihan Ronaldolle tulla kihtikin. Petri, sä oot yksin perisinästä kateus. Voi saatana. Nyt Pete on kohta kauppajonossa, niin Ronaldo on siellä edessä, niin se ostaa kaikki, Ronaldolla on Pete rahaa, niin se ostaa kaikki kihtilääkkeet sieltä kaupasta. Mitäs sitten? Ronaldo katsoi, että ihan siellä on Pete hännillä, toi on se, mikä Runnarin livessä niin oli kateellinen, niin Ronaldo ostaa koko kaupan kaikki kihtilääkkeet. Sehän voi ostaa koko kaupankin. Eli siinä on Pete ihmeessään, kun kihtilääkkeet on Ronaldolla. Vonhan sanoo, että Ronaldo antaisi päävalmentajana potkut joka pelaaja. Sä oot Hanatys väärässä. Katoppa noiden joukkuepelaajien arvostelua Ronaldoa. Se sanoi, että se on erittäin niin kuin kannustava ja joukkuehenkinen pelaaja. Eli ei se siitä muutu. Ei kannata uskoa noita lehtien paskajuttuja. Katsokaa, mitä nuo pelaajat, lukekaa vähän noita artikkeleita ja kuunnelkaa muita pelaajia. Kyllä tuollaisessa joukkueessa niin pelaajat sitä ensikädessä kertoo, millainen se pelaaja on, eikä mikään Iltalehden toimittaja. Eli näin se vaan menee. Kerppeni arvostaa Taimesin näkemystä. Pete, sä sitten olisi pahat tilanteet ja Ronaldo ostaa kihtilääkkeen. Kerppensä 41 vuotta ikää, aika nopea ärhkät liikkeet yhä. Kyllä joo, ja olen siinä pari aika lähellä piti tilannetta. Pikkasen vähän liian lyhyeksi. Näyttikin kädellä, että ton verran jäi lyhyeksi pallo. Pari semmoista tilannetta oli, että onhan se hyvä pelaaja, mutta mä en sitten tiedä lähteekö se vielä jäähdyttelemään joihinkin joukkueeseen. Se on sitten vähän jo Mutta uskokaa vaan, niin pirun vaikea se on lopettaa, jos on ikänsä pelannut pennusta asti pelannut jalkapalloa. Niin sitten kun tulee se, että pitäisi lopettaa ja tehdä jotain muuta, niin se on vaikea paikka. Kuukon mielestä 41 ikää ja aika hidas ja kankeet liikkeet. Joo, Kuuko, älä vertaa itseesi nyt tätä. Jos sulle on vaikeaa saada sukat jalkaan, niin en mä usko, että Ronaldolla kuitenkaan on. Että ei kannata itseensä aina vertailla näihin. Mä en usko, että Ronaldo joutuu puolta tuntia aamusta taistelemaan, että saa sukat ja kengät jalkaan. Paitsi nythän oli mainos, missä Vita ei proota, kun syö, niin menee sukat ja kengät, että piu vaan jalkaan. Kerppeli, saat vertaa Haalandiin, joka seisoskelee löntystää haavia auki. Voi saatana Kerppeli sun kanssa. Haalandi seisoskelee löntystää haavia auki. No joo, se säästää voi. Ai saatana Kerppeli sun kanssa. Oho. Peten mielestä vanhuus alkaa tulemaan vasta 80 korvilla.
Mä oon kuullut, Pete, niin kuin mulle on sanottu, että 80 alkaa vasta vanhuus tulemaan. Että mullakin on vielä aikaa tässä jonkun verran. Enkä mä koe sillä tavalla olevani vanhus, vaikka Kuukon mielestä ollaan jo vanhuksia. Mutta en mä koe kyllä vanhus. Toki mä oon iäkäs, mutta en mä ole kyllä vanhus vielä. Näkisittekö meikäläisen jossain vanhain kodissa ja syötettäisiin velliä, tuossa olisi ruokalappu ja syötettäisiin velliä. Näkisittekö semmoisen tilanteen tässä iässä? Mutta toisaalta mä muistan, kun mä olin nuori, niin tuommoiset yli 60 oli jo sitten niin kuin viimeisellä portilla, että on maailma siitä muuttunut ehkä. Petemies 40, vaan ei, Petekin on vielä hyvässä työiässä oleva niin meidän sotilaallisen uskottavuuden kulmakivi. Petehän on vielä niin kuin palvelusiässä niin sanotusti, reservin nostojoukossa. Kuuko sanoi, tulisiko Rolle kotihoitajaksi? Mitäs Kuuko, jos se sitten raiskaissut siellä? Ai saatana, nyt oli paha. Pyydän anteeksi. Ronaldolta. Taimi sanoi, että eikö se arkinen käsipallopelaajakin pelannut 50-vuotiaaksi kokainin voimalla. Petetät 40 korvilla. Penakurri sanoi, että vanhus ei tule yksin, se tulee löysän kullin kanssa, tiedä häntä. Niin kai se jossain vaiheessa löystymä alkaa, sehän on selkeää. Ainakin sitten kun mennään viimeisen rajan yli, niin en mä ainakaan nähnyt missään hautakummussa, missä keskivaiheella mitään kohoutumaa. En ole kyllä nähnyt. Toi on muuten, kun sä puhut tuosta käsipallon pelaajasta, niin omalla tavalla hän teki joukkueelle sen, mitä piti, eli joukkue voitti. Siellähän meillä on tuomarit ja tämmöiset, jos ne hyväksyy maalin, niin se on siitä, ei se pelaajan vika ole. Niin, Maradona just. Eli ei se ole pelaajan vika, jos se hyväksytään maaliin. Tässäkin oli tämä polemiikki tästä USA-pelaajasta. Ja jos ne muut päättää, että saa pelata, niin ei se ole kyllä pelaajan vika. Eli pelaajahan pelaa, jos se päästetään kentälle. Meillä on semmoisia pelaajia, jotka purrahtaa itkuun, kun ne otetaan kesken pelin vaihtoonkin. Semmoisiakin pelaajia on paljon. Oi. Mitäs DG, joko sä oot ostanut juhlajuomat Norjan voiton kunniaksi vai pitääkö vielä katsoa muutama peli? Pete, tehdäänkö Pete pieni veto tässä asiassa? Ei rahallinen, vaan tämmöinen henkinen veto. Tämä voi olla paha kyllä. Kahden viikon henkinen veto, Pete. Penakurissa, että mikä mahtaa olla kerroin, jos Norja vie mestaruuden. Niin mä kysyin paljonko Taimesi laittoi panosta ja Taimesi ei sanonut panosta, eli hän ei ole pelannut sitä. Hän voi sitten jälkikäteen sanoa, että hän laittoi satasella, mutta tässä vaiheessa hän ei sanonut sitä, niin se kertoo, että peliä ei ole suoritettu. Juu, oli se Maradoni aika väkkärä kentällä, se on parhaimmillaan. Penakurissa, että katsotaan Veikkauksen kerroin. Niin sehän on pudonnut siitä, mitä se oli alussa. Tietysti. Mutta ei se Englanti voita, että kyllä se Espanja vie. Mutta nyt olisi ensiarvoista tietää, voittaako Norja edes Englantia. Että, nyt kun siellä Haalandin pelaa Norjalla, ja englantilaisethan tuntee Haalandin kuin omat taskunsa, niin kyllä se Haalandin peli estetään. Eli Norjan pitäisi periaatteessa pystyä voittamaan ilman Haalandia, mikä on mahdotonta, niin kyllä Englanti ton vie.
Kyllä se vaan niin on. Ei me nyt siitä päästä eteenpäin, että Norjan tie loppuu tuohon seuraavaan peliin. Jos siellä olisi joku muu vastustilanne, olisi eri, mutta siellä on Englanti ja ne tunteet on Hollandia ja tietää monen muunkin pelaajan taustan siellä, niin se on valmentajalle helpompaa. Mä katsoin tuossa muutamia peliä, niin jollain pelaajalla on tosiaan 3 pitämässä sitä, että kyllä ne osaa hyvin, ne haistaa kuka siellä maaleja tekee. Tuossa omalla tavalla katsoin eilen Espanjan peliä, Espanja-Portugali peliä, niin sieltä Jamali oli sillä tavalla, että siinä oli aina ukot, kerran se pääsi hyvin ohittaa, kun sen, mikä loukkaantui sitten tämä puolustaja. Niin silloin oli aina niin paljon pitäjiä, niin muut pelaajat sai sitten tilaa. Ja sama oli se Otsomomi pali, vai mikä tämä oli tämä toinen vaikea nimi, niin sitä ei näkynyt pelissä oikeastaan ollenkaan, mutta se voi olla, että se piti noita Portugalin pelaajia siellä niin kuin, vähän niin kuin kurissa, niin omalla tavallaan tuommoinen hyvä pelaaja, niin se vie puolustuksen teho, ei muut pääsee tekemään, mutta nyt ei muista oikein ollut tekijässä. Paitsi sitten tuli tämä Merino paikalle. Joo, Kuuko, tänään tulee hyvä aika Argentiinan peli 7. Se on erittäin hyvä aika. Katja, Kuuko, niin tulee onneksi. Sitten Katja, otat ne Argentiina sinivalkolasit pois päästä, vai onko se sinimustat? Ja, niin. Katsotaan nyt oikein ajatuksella tämä Argentiinan peli. Enkä tarkoita pelkästään tätä Messin peliä, vaan koko Argentiinan joukkueen peliä. Ettei vaan nyt kävisi kylmät. Voi vitsi, kun mulla ei huomenna aamuna ole lähetykset, niin mä olisin muuten voinut tehdä semmoisen lähetyksen, mutta toisaalta kun mä en halua ilakoida kenenkään tappiosta, niin mä en voi tehdä. Vai pitäisikö tässä säännöstä muutos tehdä, kun tässä Kuuko ja Katja on lyönyt Argentiinan korttinsa peli? Kuuko sä oot salkkarit lomilla, niin Katjakin pystyy katsomaan koko peli. Ei saata. Katsooko joku salkkareita oikeasti? Taimisen, olen tottunut valvoin öisin pelejä, päivisin ehtii nukkumaan. Kyllä se unirytmiin vaikuttaa nuo pelit. Et mullakin mä en ole jaksanut katsoa yleensä kuin ekan puoleen, mutta kyllä sekin vaikuttaa, että on ihan pöpperössä. Ja menihän toi eilenkin sen puoleen yöhön toi peli. Että. Erittäin hyvin sanottu mielestä Argentiina on kapteeni, joka nostaa muidenkin pelaajien tasoa. Se on muuten sinänsä ihan totta kyllä, se on aivan totta. Että jos on hyvä pelaaja kärjessä, niin se nostaa myöskin joukkuepelaajien tasoa. Et siinä ei voi kiistää tätä, erittäin hyvin sanottu. Näin se menee. Se nostaa myös joukkuehenkeä, mutta kuinka pitkälle se riittää? Portugali se ei riittänyt, mutta me tiesimme, että Portugalin joukkue ei ole riittävän kelvollinen. Ei se varsinaisesti huonokaan ollut, mutta jos se maailmanmestarille hävii 1-0, niin ei se oikeastaan ole paha. Eikö näinkin voi ajatella? Jos Portugali hävisi tulevalle maailmanmestarille 1-0, niin ei se nyt välttämättä ole hirveän paha asia. Kerppeni sanoi, että Taimne, sinähän koko työt läpeensä ilman jalkapalloakin. Niin, että Taimnesille ei ole mitään muutosta siinä, ainoastaan, että välillä on televisio auki ja välillä tietokone. Vai sekä että, joo. Niin totta, noin Kerppeni voi olla. Mä muistan niitä aikoja vielä, kun Timelessikin lähti aamulla katsoa verkot ja kalat, ja ei taida enää katsella kyllä niitä. Niin se maailma muuttuu. Taas hetkeen Pöllönpoika ole, juu. Niin, sehän osui sekin vertaus tohonkin tilanteeseen, joo, aikoinaan, kyllä.
Penakuri sanoi, että veikkauksella alin kerroin M-voitolle. Ranskalle 2,75 sitten. Mikä Espanja varmaan toi Soania? 4,75. Argentiina 5,50. Englanti 6 ja Norja 14. Okei, aika hyvä kerroin, mutta ei Norja kyllä voita, että Englanti nyt tiputtaa. Mutta Espanjalla noin kova kerroin. Onko totta? Nyt Penakuri pistä työttömyyskorvauksessa likoon ja isket Espanjaa 4,75 kerroin. Toihan on ihan piru hyvä. Aika kova kerroin on Espanjalla, 4,75. Ranskalle ei kannata pelaa, menee rahat hukkaan. Ja Norjalle ei kannata. No Englanti ja Argentiina, no Argentiinalle ei kannata se. Argentiina, mä en usko sen pelilliseen kykyyn. Katsotaan tänään. Pena saat 100 eläkettä peliin. Pelaatko se Espanjaa? Kuukos on aika kova ennätyksessä Espanjan molari tehty. Shaimon. Se on kyllä hyvä veskari. Ei voi sanoa. Mutta toki onhan tuo Espanjan puolustuskin aika rautainen, että ei siitä niin vaan mennä. Ei Espanjan puolustuksesta mennä liput liehuen läpi, että kyllä se on aika hyvin pitänyt tuo puolustus. Espanja on tasavahva joukkue ja sitten siellä on periaatteessa 3 tähteä. No ainakin 2 tähteä. Monilla joukkueilla vaan se 1 ja Espanjalla on 2. On se Jamali ja sitten se Olla alkava, mikä Otsupali nyt se oli. Ja puolustuksessa keskikentällä on sitten myöskin hyvää pelillistä. Penakudessa Ranska, Espanja olisi kova finaali tai hyvä. En mä tiedä, unohdetaan toi Ranska nyt näissä keskusteluissa. Että miten olisi Espanja Englanti-finaali? Miltä se kuulostaisi, Penakuri? Eikö se olisi paljon kiihkeämpi? Espanja-Englanti-finaalissa, niin se olisi kyllä kova. Englanti pääsisi jopa finaaliin, niin olisihan se kova juttu. Taimessa on Argentiina 5,5, Englanti 6, Norja 14. Kaikille 10 panos, niin aina voitto. niin. No silloin kannattaa pistää jo 1000 peliä, jos meinaa aina voittaa. Katsotaan, että Englanti ei kyllä finaaliin pääse. Miksei pääse? Sehän voittaa Norjan, se on ihan selkeä asia. Mikä sieltä tulisi sitten vastaan? Miten se MM-kaavia? Mikä sieltä sitten tulee vastaan? Katsotaan, löytyykö tästä. Ei näitä voi vielä tietääkään tietysti, mutta eli siellä on sitten tuo Sveitsi, Kolumbia tänään. Ja niille tulee vastaan sitten Argentiina, Egypti voittaja. Okei. Eli Sveitsi, jos voittaa, niin se on Argentiina tai Egypti vastassa. Niin Norja, Englanti on nyt. Ilmeisesti se tulee pahimmassa tapauksessa on Ranska, Espanja, jos tämä menee sillä tavalla, että nämä ylhäältä olevat tulee alaspäin. Sehän menee sillä tavalla, että Ranska, Espanja on vastakkain ja sitten Englanti ja ilmeisesti Argentiina. Eli Ranskahan pudotetaan jo ennen finaalia.
Katja uskoo Timelessin taktiikkaa. Venä sanoi, että eikö se Englantilla pitkällä tämä mostaruutta. Niin vuonna 1966 on Englanti voittanut. Onhan siitä muutama vuosi vierähtänyt. Onko siitä nyt kansakoulun laskuopin mukaan mennyt jo 50 vuotta? Onko se näin? Mikäs vuosi nyt on? 2026. 50 vuotta sitten Englanti voittanut. Olisikohan se heti taas aika? Se on niin kuin Danin keikalla, mä oon käynyt 50 vuoden välein. Niin olisiko se sitten, että tuo Englanti voittaa jalkapallo MM 50 vuoden välein. Mutta Argentiina ja Sveitsi on todennäköiset vastustajat. Ai niin, me tulee tossa, joo. Mutta tässä kun katsoo, niin se on Espanja ja Ranska kohtais seuraavaksi, jos tämä kaavio pitää paikkaansa. Jos tämä menee sillä tavalla, niin nyt ne on järjestyksessä tähän laitettu, niin Ranska kohtaa Espanja ja siinä tuli Ranskalle lähtö sitten. 60 vuotta. Ai niin, joo, totta, joo, onko se näin? Piti miettiä oma ikää, mutta mähän on kohta jo 70, saatana. Eli joo, mä oon ollut 9-vuotias, kun Englanti on voittanut mestaruuden. Joo, totta, 60 vuotta. Mä unohdin oman ikäni taas vahingossa. Erittäin hyvin sanotulla, mulla on Sveitsillä Varkas ja Kolumbia Diaz pelissä. Joo. Mulla on pelissä Messi. Mitäs siihen sanot? Mähän pudotin Ronaldon joukkueesta, kun mun mielestä Portugali ei pärjää tuossa ottelussa. Mä pudotin pois ja panin Pepsanilaisia sinne. Mutta samasta syystä mä laitoin myöskin ton Messin otteluun, koska mun mielestä se tuossa ottelussa voi tehdä maaleja, mutta mä en tiedä, mä en ole katsonut Argentiinan peliä, niin tutustutaan siihen sitten, kun on se aika tänään kello 19.00. Ja hei, muistakaapa yläpeukut, 18 yläpeukkuu, pari vielä, niin saadaan 20 puhkit taas kerran, eli se on aina aamulähetykselle hyvää settiä, ja tässäkin on kivasti ollut porukkaa 50 melkein koko ajan paikalla, että kyllä näillä aamuliveillä oma kysyntänsä on. Et se on ihan hyvä, että mutta huomenna aamulla en tee, mulla on muuta menoa, ei pysty istua tässä. Ja olen aika paljon näitä kyllä tehnyt. Mutta me näemme tänään tuon Argentiinan pelitilanteen. Kyllähän se siis todennäköistä, että Argentiina voittaa ja Messi tekee muutaman maalin, mutta ei sitä voi etukäteen kirkoskuuluttaa. Mutta se on selkeä juttu, jos Espanja ja Ranska on vastakkain, niin Ranskalle tulee lähtö. Katsotaan paljon, kun sä oot nyt jäljessä, niin katsotaan, onko sinulla mitään mahdollisuuksia sieltä saavuttaa näitä huippupelaajia. Enkä tarkoita itseäni, vaan Katjaa ja muita, jotka tuolla keholilla. Saat 30 pistettä noin jäljessä, se on aika paljon erittäin hyvin sanottu. 30 pistettä ja sitten sulla on toi Messi myöskin, niin kuin mulla. Joo, Diaz ja Varkas ja Medina. Se ei kestä siis sanaa. Sitten sulla on miinusta noin vaihtopelaajat aika selkeästi. Ja mullahan tulee tuosta Salipalta 7 pistettä, eli et taida kyllä nyt saada mua kiinni, vaikka kova uho oli. Taimisi lähtenyt aamupalalle ja kauppaan, se on moro. Niin, 9 sitä kaljaa Taimisi saa taas tänään. Nythän tulee kohta, että sä voit kotiin tilata sitä jo aamu 9, niin ei tarvitse lähteä sinne aamukauppaan. Erittäin hyvin sanottu, että kyllä mä sun ohi menen. No et ainakaan tällä kierroksella, se ei niin vaan ole mahdollista, että sulla on liian vähän pisteitä. Ja jatkossa se vaikeutuu vielä, että
Mulla on aika hyvä joukkue, kun toi Espanja voitti, niin mun ei tarvitse kauheat vaihtojakaan tehdä, niin joukkue pysyy hyvin kasassa. Ja tänäänhän mulla on myöskin hetkinen, mulla tässä oli se Sveitsin peli. Mullahan Sveitsissä maalivahti tänään tulessa. Tuleeko se nyt? Vitsi, kun noita pelejä ei kyllä muista, kun että pelataan niin outoihin aikoihin. Tuolla näkyy. Joo, se tulee 11 aikaan tulee niin Sveitsi Kolumbia. Eli periaatteessa molemmat pelataan tänään. Mutta hyvähän se on, uskoa on tuohon tietysti. Mutta mä en tiedä, 5 joukkoon pitäisi kyllä päästä tässä pelissä nyt aika lähiaikoina. Muuten ei tässä mitään mahdollisuuksia ole. Että, kärki karkaa. Mutta toi erittäin hyvin sanottu, niin sulla tekee tiukkaa 10 joukkoon päästä, mutta Ari Korva on pitänyt puheensa. Hänen taktiikka oli 13 sijaa ja hän on edelleen 13. Se on aika hyvin. Mutta on tuossa 20 pistettä joulua ja Saksalaan on jo sitten 50 pistettä. Eli kyllä 5. sijakin tällä hetkellä näyttää aika kaukaa. Pokosta on muuten siirtynyt kärjikeen, uistelija. Joo, mutta 5 joukko on nyt tämänhetkinen tähtäin, siihenkin on matkaa tietysti. Mutta ethän sä mua mitenkään kiissaa, se nyt on selkeä. Katja sanoi, että miten siinä kävi, jos jollain oli se jenkkipelä, joka sai punaisen ja peruttiin jälkikäteen. Niin, toikin vielä. Mitenhän ne sen sitten hyvittää? Järjeen sanoi, että tänään paras peli on KuPSin europeli. Katja sanoi, että onko Ari Korva tehnyt mitään vaihtoja? Tuskinpa. Hän luottaa alkuperäiseen joukkueeseen niin vahvasti. Onhan oli Intissä 94, kun Ruotsi voitti pronssia MM-kisoissa. Menit peli vaan palvelessa vähän ohi. Joo. Erittäin hyvin sanottu. Katja on eri tasolla kuin minä ja runnari. Mäkin luovuin kärkipaikasta ja hyväksyin sen, että otan voiton nyt ainakin runnarista, jos sen paremmalle pärjää. No et sä kyllä ota minustakaan, että jos sä pistäisi tähtäimen tuonne Ari Korvaan sijaan 13, niin se on ehkä parempi suunta sulle. Mä luulisin näin. Ja tänä vuonna no kisat ei ole ohi, mutta vaikea on päästä tuonne kärkeen, siinä on liian pitkä matka. Ja sitten varsinkin, kun on yleensä käytetty kaikki nämä ekstrat tässä. En mä ole ihan kaikkia vielä käyttänyt, mutta aika hyvinhän ne on käytetty jo, niin ei tässä ihmeitä pysty tekemään. Mutta katsotaan, ei tämä vielä ole pelattu. Että tänään, jos me saataisiin tuo Argentiinan laulukuoroon, niin se vähän muuttaisi näitä asetelmia. Taimnesella oli pikainen kaupassa käynti, nyt se tuli jo takaisin. Menikö sinne 3 minuuttia? 6 minuuttia Taimnesin aamupala ja kaupassa käynti. Nyt oli nopeita. Norjan Noora Nylund esittänyt ottelussa lukuisia huipputorjunta, muistaakseni pelaa espanjalaisessa seurassa. Erittäin hyvin, että tämä kierros oli huono, mutta jatkossa pitää olla skarpimpi. Se on vähän myöhäistä sitten alkaa olemaan, kun pelaajien valintamahdollisuudet vähenee ja ottelut, niin se menee paljon vaikeammaksi. Eli siinä pitäisi sitten keksiä semmoisen joukkueen, mitä muille ei ole. Et meillähän on sitten aika paljon samat pelaajat. Ja sanoisin nyt, että melkein seuraavan, no joo, tämänkin kierroksen jälkeen niin melkein asetelmat on käytetty, että katsotaan sitten. Että niin se vaan on. Ja munkin pitää tehdä kauhean muutoksia tuonne joukkueeseen ja pisteitä menee, niin se on vähän näin. Erittäin hyvin on parhaimmillaan vaikeissa tilanteissa. No joo, sitten kun pidät tuon Ari Korvan takana, niin se on jo vaikea. Mutta pitää muistaa, että nyt kun
nämä pelit tuossa menee, niin vaihtaminen vaikeutuu myöskin. Mulla on tietysti muutamia noita kortteja vielä käyttämättä, mutta teille tekee Argentiina tuhojaan kyllä tänään, jos se häviää. Se on raskasta. Joo, huomenna ne vaihdot tehdään. Tänäänhän vielä pelit jatkuu. Tuo Sveitsin peli menee huomisen puolelle. Tämmöiset lähtö venyy ja vanuu, kun tuli jotain päivityksiä, nyt mä lähden. Lupaat vaan. Mutta on se vähän hankalaa kyllä nyt haastetta. Joo. Mullakin on aika monta miinusta täällä näissä pelaajissa. Kyllä se vaikeaksi menee. Mitäs mulla on käytössä vielä boosteja? Ai, kaksi boostia on vielä käytössä. Mutta en sano mitä boosteja ne on. 2 boostia siellä on käytössä. Oh. Joo, mitäs muuten olette mieltä tästä tekoälyn tekemästä alkukuvakkeesta? Eikö ole aika vauhdikas kuva kyllä? Että kyllä nuo alkukuvakkeet tekoälyllä niin on ihan ylivoimaisia. Ei pystyisi Photoshopilla tekemään samaa. Että täytyisi varmaan tunti käyttää aikaa, jos Photoshopilla yrittäisi päästä samaan. Ne tekoäly tekee muutamassa sekunnissa. Tekoäly kyllä nopeutunut, että oikein kuva, niin laitoin sille vaan noin ohjeet, miten se tekee, niin tekoäly teki sen noin 10-15 sekuntia, niin tekoälyt on aloituskuvan. Että kyllä on se mennyt eteenpäin. Ei tästä ole kuin puoli vuotta eteenpäin, kun tekoäly teki aloituskuvan, niin se pyöritti sitä helposti 1,5 minuuttia. Nyt menee 15 sekuntia, jos sitäkään. Eli tekoäly menee hurjaa vauhtia eteenpäin. Ja kuvastaan tuli hyvin vauhdikas. Tietysti siinä ei näy muita vuoristorajaishenkilöitä, mutta se nyt on pieni murhe. En mä laittanut ohjeisiin, että täytyy olla muita. Niin se tietysti tekee tuossa, mutta aika loistava kuva kyllä. Vauhdikas. Ja nämä on siis ilmaisia nämä kuvat, ainakin toistaiseksi, mutta en tiedä, onko näitä ilmaisia lounaita tässäkään sitten. Jossain vaiheessa yritti pistää mut päivittäin tuommoiset, ne eihän lähde mitään maksaa näistä. Ja sitten se teki mulle kuva ilman maksua, ja nyt se on tehnyt ilman maksua. Että omalla tavalla tuossa meni noita krediittejä sillä tavalla, että mä tein jonkun kuvan, ja tekoäly teki sen väärin, ja mä sanoin, että älä nyt noin tee, mä pyytänyt noin, se teki edelleen väärin, niin joutui monta kuvaa tekemään, ja joskus joutui aloittaa alusta jopa, kun se ei millään suostunut tekemään sillä tavalla, kun mä halusin sen. Mutta nyt on onnistunut aika hyvin nämä viime aikoina. Katja saa FIFA yrittää pestä käsiä. FIFA määräsi Yhdysvaltojen jalkapalloilijoista $40,000 €35,000 sakot. Joo. Näinhän se menee. Oho. Mutta joo, kiitos kaikille paikallaolosta. Mä lähden tästä vähän muihin hommiin. Ja ihan hyvin ollut paikalla. 18 yläpeukkua tuli lähetykseen ja 50 oli melkein paikalla. Tämä oli ihan kiva aamulähetys näin. Ja jatketaan sama systeemi, mutta huomenna aamun ei tule
aamusta live, että mulla on vähän muuta menoa. Mutta jännitämme tämän päivän peliä ja katsotaan tuo Argentiinan peli oikein ajatuksella. Ja kiitos kaikille ja mukavaa päivänjatkoa.